Jumalan armoa ja rauhaa kaikille. On mahtavaa olla tämmöisessä lähtöjuhlassa, missä saadaan olla nyt. Ja ollaan kuultu hyviä sanoja tosissaan ja ne aina koskettaa syvästi sisäistä maailmaa, kun saa kuulla siitä, mitä Jumala tekee. Ja on hienoa olla tässä hetkessä nyt. Ja mun äitiltä kysyttiin aina, kun semmoinen mies kysyi häneltä, kun hän oli tullut uskoon, niin kysyi, että onko ollut taistelua. Ja äiti sanoi, että kyllä sitä on ollut ihan riittävästi taistelua. Ja kyllä meilläkin on ollut kyllä omat taistelut tässä. Aina kun antautuu tämmöiselle tehtävälle, niin siinä on omat taistelut. Ja kiitos, kun muistatte meitä rukouksin ja halutaan jättäytyä teidän rukouksiin todella ja arvostetaan syvästi rukousta, koska ilman sitä niin ei tapahdu mitään. Ja Jeesus sanoi, että rukoilkaa elon Herraa, että hän lähettäisi työmiehiä elon korjuuseen. Ja tänäkin päivänä Jumala haluaa lähettää ja tässä me nyt ollaan lähtöjuhlassa. Ihmeellistä on olla tässä näin. Tämä ei ole meille ensimmäinen kerta, me ollaan lähdetty pari muutakin kertaa ja nyt on taas uuden kentän vuoro ja mielenkiintoista nähdä, miten kaikki tulee menemään ja niin ihana yhdessä tehdä tätä työtä niin, että toiset on lähettämässä ja toiset on menemässä. Näin se vaan on Jumala säätänyt sanansa. Mutta tehdään sille, että luetaan Jumalan sanaa tähän alkuun. Joonan kirja, täällä sanotaan tällaiset sanat. Joonalle, Amittain pojalle, tuli tämä Herran sana. Nouse ja mene Niiniveen, siihen suureen kaupunkiin, ja saarnaa sitä vastaan, koska sen pahuus on noussut minun kasvojeni eteen. Tämmöiset sanat halusin lukea tähän alkuun. Joonan kirja on semmoinen lähetystyön käsikirja, voisiko sanoa, Vanhassa testamentissa. Ja on todella mielenkiintoista nähdä, että Joonan nimi tarkoittaa kyyhkyä. Ja näillä nimillä on monesti semmoinen profetaalinen niin kuin kaiku. Ja ehkä Joonakin oli semmoinen, sanotaanko, että semmoinen herkkä, voisiko sanoa näin. Ja nyt tälle herkälle kyyhkylle Joonalle tuli tämä sana, että hänen pitää lähteä Niiniveehen ja saarnata sitä vastaan. Ja mä uskon, että se oli hänen ehkä sisäisen maailman semmoinen niin kuin voimakas kamppailu siitä, että miten hän voi tämän tehtävän suorittaa. Ja samalla tavalla niin itse olen tullut siihen tulokseen, että meilläkään ei ole inhimillisesti mitään annettavaa, jos ei Jumala anna meille. Me ollaan luvattu Jumalalle antaa ne pienet eväät, mitä meillä on. Ja kun Jeesus ottaa ne eväät ja murtaa, niin sitten me voidaan antaa niitä muille. Näin se vaan menee. Mutta Joonalla oli profeetan kutsumus. Siitä kertoo 2. kuningasten kirja 14 ja 25, mitä nyt ei lueta, mutta hän oli profeetta. Ja Jumala oli puhunut tälle profeetalle aikaisemminkin. Ja nyt Jumala puhui nämä sanat hänelle, nouse ja mene Niiniveen ja saarnaa sitä vastaan. Nyt on tämmöinen tilanne, että Joona kuulee Jumalan puheen uudelleen. Nyt lähetystyössä ja seurakuntatyössä ja meidän yksilöuskovien elämässä on niin kipeästi tarve sille, että me kuulisimme Jumalan pyhän hengen äänen, eikö totta? Se ratkaisee tämän homman. Että me kuullaan Jumalan ääniä, me ollaan kuuliaisia Jumalan äänelle ja totellaan sitä Jumalan ääntä. Ja Jumala haluaa, että me oltaisiin kuuliaisia lapsia. Eli Jumala puhui profeetta Joonalle. Hän kuuli Jumalan äänen ja hän kuuli sen, että tämä sinun kutsumus tulisi laajenemaan nyt Israelin rajojen ulkopuolelle. Nouse ja lähde kotimaastasi suureen kaupunkiin Niiniveehen. Eli hänen kutsunsa laajeni ulkomaille asti. Hän oli aikaisemmin profeetoinut siellä Israelin kansan keskuudessa ja
näin nyt hänelle annettiin tämmöinen laajempi tehtävä. Ja täällä sanotaan 1. Mooseksen kirja 12 ja 1-3 tällaiset sanat. Muistatte nämä varmasti Raamatusta, mitä Raamatussa sanotaan Aabramille. Herra sanoi Aabramille, lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Tässä oli kutsumus Aabramille ja sitten jatkuu tässä, että minä teen sinusta suuren kansan, siunaan sinua ja teen nimesi suureksi ja sinä tulet olemaan siunauksena. Minä siunaan ne, jotka siunaavat sinua ja kiroan ne, jotka kiroaa sinua. Ja sinusta tulevat siunatuiksi kaikki maailman sukukunnat. Tämä oli Aabramille annettu lupaus. Ja nytten profeetta Joona sai tämän tehtävän lähteä sieltä turvallisesta kotimaasta kohti Niineveä, suurta kaupunkia. Eli Jumala on vieläkin Jumala, joka kutsuu lähtemään. Meillä pitäisi olla korva kuulla, mitä Pyhä Henki puhuu seurakunnille, eikö niin? Ja yksilöuskoville. Ja sitten meidän pitäisi totella sitä Jumalan äänen kuulemista, mitä Jumala puhuu meille. No me nähdään tässä, että Joona sai tämän Jumalan kutsun ja hän sai myöskin sen osoitteen, minne tulee mennä. Ja mekin koetaan, että me ollaan saatu tämä osoite nyt Jumalalta, että meidän tulee mennä sinne Kyproksen saarelle. Siellä on tosissaan pohjoispuoli, jossa asuu paljon muslimeita. Ja Joshua-projektin mukaan, joka tutkii näitä saavuttamattomia kansoja, niin kertoo sillä tavalla, että siellä on joitakin kristittyjä, jos ollenkaan. Eli näiden muslimeiden keskellä. Ja se on semmoista aika koskematonta aluetta. Ja sitten taas tämä eteläpuoli on ortodoksien puoli, missä on 90% ortodokseja, mutta sinne virtaa jatkuvasti valtavat määrät saavuttamattomista kansoista ihmisiä. Ja se on meidän tavoitteemme, tavoittaa näitä ihmisiä, jotka ei ole koskaan kuullut evankeliumia. Se on se meidän keihään kärkemme ja se on meidän sydämemme suurin syke, tavoittaa juuri näitä ihmisiä, jotka ei ole koskaan kuullut Jeesuksesta. No nytten Joonalle annettiin tämä sanoma, jota hänen tuli saarnata, ja se sanoma oli tuomion sanoma. Ja ajattele sitä tilannetta. Tämmöiselle herkälle profeetalle tulee tämmöinen sana, että sun pitää mennä sinne suureen kaupunkiin ja saarnata sille tuomion sanomaa, saarnaa sitä vastaan. Ja nyt Joonan eteen tuli se, että mitä hän vastaa tähän kutsumukseen. Ja mä olen vakuuttunut siitä, että Jumala kutsuu Suomesta tänä päivänäkin lähetystyöhön ihmisiä. Mutta mitä me vastaamme hänen kutsuunsa? Jumala kutsuu ihmisiä palvelutyöhön, mutta mitä me vastaamme hänen kutsumukseensa? Siitä on kysymys. Te tiedätte tämän kertomuksen jo varmasti pyhäkoulusta alkaen, mutta mä tuon tälle vähän taustaa tälle Joonan ratkaisulle, kun hän lähtee karkuun sitä Jumalan kutsumusta. Ajattele barbaarista ISIS-joukkoa, joka on riehunut tuolla Lähi-idässä ja ympäriinsä, tehnyt terroritekoja. Ja sä saisit kutsun mennä heille julistamaan tuomion sanomaa. Se on ihan sama tilanne. Ajattele, Joonalla oli tässä samanlainen tilanne. Nämä niiniveläiset oli todella brutaaleja ihmisiä. Historia kertoo, että he laittoi seipään kärkiin roikkumaan ihmisiä. Sitten heitä silvottiin, oli massateurastuksia, pääkallopyramideja ja niin poispäin. Ja tämä oli ihan järkyttävää, mitä he tekivät siellä. Ja nytten Joonalle tuli tämä kutsu mennä tällaiseen paikkaan julistamaan tuomion sanomaa. Ei ole ihan helppo tehtävä. Ja niin Joona lähti karkumatkalle. Ja ajattele, hän lähti karkumatkalle ja hän hylkäsi Jumalan kutsun. Ja niin mekin voidaan tehdä. Me voidaan hyljätä se kutsu, kun Jumala kutsuu ihmistä parannukseen, pelastumiseen, kääntymiseen. Me voidaan hyljätä se.
Munkin elämässä oli monia etsikon aikoja, jolloin Jumala kutsui, mutta minä hylkäsin ne kutsut aina yksitellen. Mutta Jumalan kiitos, sain kääntyä 6.2.2005 vuonna ja sain tehdä rehellisen parannuksen synneistä ja sain kokea, kuinka elämä muuttui. Ja voi kuinka on ollut mielenkiintoinen elämä sen jälkeen. Ennen sä pyörit jossain siinä pienen ympyrän ympäri, käyt jossain pubissa ja örvelät siellä, ördäät elämää ja meet siihen lähiöpubiin ja kävelet siitä kotiin ja sammut jonnekin. Pieret oli piirit ihan oikeasti. Mutta nytten saa mennä. Jumala on kutsunut menemään. Se on ihmeellistä. Tämä on mielenkiintoista olla Jumalan palvelijana. Eli Joona lähti karkumatkalle omaa kutsumistansa ja kutsumustansa. Mutta Jumala on hyvä Jumala ja Jumala otti kiinni Joonan. Ja hän joutui siihen suureen myrskyyn omassa elämässä. Ja ehkä jonkin sisäisessä maailmassa voi olla tänään myrsky. Se on Jumalan asettama myrsky sun sisäiseen maailmaan sen tähden, että sä pysähtyisit pohtimaan omaa elämääsi, minne olet matkalla. Ja niin tapahtui Joonan elämässä se, että hän joutui valtavaan kriisiin. Hänet heitettiin ulos siitä laivasta ja hän sitten kokee sen, kuinka tämä valas nielaisee hänet ja hän on siellä valaan vatsassa 3 päivää. Hän koki siellä elämänsä suurimman kriisin, mutta Jumalan kiitos, tähän Raamattuun on kirjoitettu ihmeelliset sanat, jotka kohta luetaan. Joona rukoilee siellä kalan vatsasta ja hän pelastuu. Ja nyt jos me ajatellaan, jokainen lähetti ja kutsuttu lähetyssaarnaaja kokee elämässänsä sen kutsumuksen tuskan ja pelon, pelottaa. Ja se onkin varmasti se ensimmäinen asia, joka herää esiin. Mä ajattelen omassa elämässä sitä, että mä otan nytten mun ihanan vaimon ja ihanan pikkutytön mukaan ja me lähdetään tonne kohti tuntematonta. Meillä ei ole asuntoa, meillä on 8 päiväksi hotelli, sitten on 7 päiväksi tämmöinen Airbnb-asunto, sen jälkeen me ei tiedetä, missä me ollaan. Meillä on tämmöiset jännitykset edessä. Me yritetään löytää asunto meille ja se on se suurin haaste ja pyydetäänkin jättäytyä esirukoukset. Me löydettäisiin asunto oikealta paikalta ja semmoinen asunto, mikä olisi lähellä päiväkotia ja siinä olisi muutama kauppa, että saadaan ruokaa siitä ja sitten olisi lähellä nämä kaikki kadut, missä nämä ihmiset pyörii. Koska meillä ei ole vielä autoa, niin me tarvitaan semmoinen asunto just semmoiselta oikealta paikalta oikeaan aikaan. Ja kiitos, kun muistatte tätä rukouksin. Epävarmuus tulevasta. Se kuuluu tähän pelin henkeen niin sanotusti. Sitten on se, että Jumalahan ei aina kerro etukäteen asioita, vaan se vaatii uskoa totella Jumalaa, eikö niin? Sitä on usko totella Jumalaa, vaikka ei näe. Uskoa Jumalaa, vaikka ei näe. Sitä on Jumalan totteleminen ja usko. Sitten tulee se lähetin yksi alue, se on se kykenemättömyys. Järkyttävä heikkouden tunto. En minä osaa, en minä kykene. Yksinäisyys, kestänkö, ei minusta ole tähän. Ja voi kuinka monta kertaa me ollaan nämä tunneskaalat vedetty läpi Minnankin kanssa. Ensinnäkin mun englanti on niin surkeeta, ihan oikeasti. Mutta mä teen sillä kaikkeni, että mä pystyn kertomaan evankeliumia. Yritän ainakin parhaani. Ja muutenkin kielitaito on mitä on, mutta mä haluan tehdä parhaani. Ja esimerkiksi Japanissa niin mä menin aina tälleen, että sumimasen, dooso yondeku-daisai. Anteeksi. Lukisitko tämän? Ole hyvä. Ja näin. Tällä tavalla me menin. Ja jaettiin tuhansia traktaatteja ihmisille ja se oli se mun niin kuin keihäänkärki siellä. No nyt mä pystyn jo vähän kommunikoimaan paremmin, kun pystyy englanniksi puhumaan, mutta silti se on ralli englantia ja parhaani yritetään kaikki tehdä sillä, mitä on annettu.
Ja ne me pistetään Jumalalle likoon nämä asiat. No sitten tulee nämä muurit meidän eteemme. On kulttuurimuuri, on kielimuuri, on ilmasto, on uskonto. Ja jos mä vertaan sitä Japaniin esimerkiksi, niin se oli kova pala, kun me oltiin pienessä seurakunnassa. Sä et pysty siellä tekemään juuri mitään, et pysty olemaan millään tavalla hyödyksi. Se tuntuu pahalta, se on vastenmielistä, se on ahdistavaa, kun sä et pysty tekemään, kommunikoimaan kunnolla ihmisten kanssa. Ja kaikki tämmöiset tulee meidän eteemme. Nyt me ajatellaan, että jos ei pysty käyttämään lahjoja, on kuuma, on hiki ja sitten henkimaailmojen painostus, kaikki ne kuuluu tähän hommaan. Mutta silti se on sen arvoista, rakkaat ystävät. Silti se on sen arvoista lähteä ja mennä, vaikka tuntuu välillä vaikealta, vaikka ahistaa, vaikka pelottaa, vaikka on yksinäistä. Niin se on silti sen arvoista, rakkaat ystävät. Jos yksikin sielu pelastuu ikuiselta helvetiltä, se on sen arvoista. Ja me teemme kaikkemme, että saisimme kylvää mahdollisimman monelle ihmiselle evankeliumia Jeesuksesta. Tulee nämä muurit eteen. Ollaanko kuuliaisia? Mitä tehdä Jumalan kutsun edessä? Ollako kuuliainen vai tottelematon? Siitähän tässä on kysymys. Ja ajatellaan, että uskon kautta oli Abraham kuuliainen, kun hänet kutsuttiin lähtemään siihen maahan, joka hänen oli määrä saada perinnöksi. Hän lähti tietämättä, minne saapuisi. Uskossa hän eli muukalaisena lupauksen maassa niin kuin vieraassa maassa. Hän asui teltoissa Iisakin ja Jaakobin kanssa, jotka olivat saman lupauksen perillisiä. Tässä sanottiin näin, että hän lähti tietämättä, minne saapuisi. Mekin lähdetään, me tiedetään kyllä paikkoja siellä, mutta kuitenkin me lähdetään sinne tällä samalla asenteella, että mitä siellä odottaa kaikkea. Se on ihan jännittävääkin. Välillä pelottaa. Niin kuin me oltiin siellä kadulla silloin, siellä oli isoja ukkeleita, tämmöisiä mun kokoisia, vähän isompiakin. Podia oli oikein kunnolla, joo. Ja sinne kun meet niitä keskellä, niin täytyy sanoa, että jännittää ihan mahdottomasti. Pelottaa ihan mahdottomasti. Ja siellä on kaiken näköistä sukankuluttajaa ja koskaan et tiedä, että mitä tapahtuu, mutta silti se on sen arvoista. Mennä ja viedä evankeliumi niille hukkuville sieluille, jotka ilman Kristusta on tuhoon tuomittuja. Helvettiin matkalla olevia ihmisiä. Jokainen lähetti tulee myöskin kokemaan sen todellisuuden, että tapahtuu se Johanneksen evankeliumin 12. luku ja jae 24, joka sanoo, että totisesti minä sanon teille, jos vehnän jyvä ei putoa maahan ja kuole, se jää yksin, mutta jos se kuolee, se kantaa paljon satoa. Voi olla niin, että tuli voi sammua ja kuolla ihmisen sydämessä. Ja mulle se tapahtui. Mulle se tapahtui sen jälkeen, kun me tultiin Japanista pois. Lähetystyö kuoli minulle ihan täysin. Koska mä koin siellä niin suuren pettymyksen ja epäonnistumisen tunteen omassa elämässä. Ja me tultiin Suomeen. Mä ajattelin, että musta ei ole hengelliseen työhön, ei ole mihinkään työhön enää. Mä olin niin masentunut ja maahan lyöty. Mutta Jumala, joka on uusien alkujen Jumala, antoi armon niin, että hän kutsui jälleen uudelleen siihen työhön. Ja ajattele, mitä tapahtui Joonalle. Hän oli sieltä valan vatsasta sylkäisty ulos. Ja 3. luku kertoo siitä, kuinka Joonalle tuli uudestaan Herran sana. Ajattele, että tämä puhuu mulle Jumalan armollisuudesta, hyvyydestä, uskollisuudesta, että Jumala antoi uudelleen Herran sanan tälle Joonalle. Ja mikä oli se sana? Nouse ja mene Niiniveehen, siihen suureen kaupunkiin, ja julista sille se sanoma, jonka minä sinulle puhun. Nouse, mene ja julista. Siihen meidät on kutsuttu.
nousemaan mukavuusalueelta, mukavuusvyöhykkeeltä ylös ja menemään kaikkeen maailmaan, saarnaamaan evankeliumia kaikille luoduille, eikö totta? Mene aina sinne omaan maailmaasi, missä sinä elät, olet ja liikut. Ole siellä valona, suolana, tuoksuna ja kirjeenä, että tämä pimeä maailman aika saisi kuulla evankeliumin, sille näytettäisiin valo Kristuksesta, eikö totta? Ja siihen meidät on kutsuttu ihan jokainen. Lähetystyö on aina uhritie. Sä jätät kotimaasi, ystävät, perheen, sukusi, tutun kotiseurakuntasi. Se on omalle itselle kuolemista. Ehkä ura uhrataan, ehkä hyvä palkka uhrataan. Menet uudelle epävarmalle alueelle. Silti se on sen arvoista. Silti se on sen arvoista. Tämä on hulluutta maailmalle. Tämä on hulluutta. Täällä ei ole mitään semmoista inhimillistä järkeä tässä koko hommassa. Mutta tämä on silti sen arvoista, rakkaat ystävät, että ihmiset kuulisivat evankeliumia. Laitetaan kaikki peliin Jumalan valtakunnan tähden, että tämä pimeä maailma saisi kuulla Jeesuksesta. Jumala haluaa edelleen pakanoiden pelastusta. Jumala haluaa lähettää edelleen Suomestakin lähettejä saavuttamattomien kansojen pariin. Edelleenkin. Jumala haluaa antaa vielä Suomeen lähetysherätyksen. Tämä on ollut väkilukuunsa nähden erittäin korkealla, oikein semmoinen lähetysmaa tämä Suomi. Uuden-Seelannin kanssa ilmeisesti ykköspaikasta taistellut väkilukuunsa nähden. Mutta tänä päivänä, kun katsotaan lähettien määrää, se on laskenut todella pöyristyttävällä tavalla. Ajatellaan, että helluntai-herätyksessä oli parhaimmillaan 462 lähetyssaarnaajaa. Ja tänä päivänä on noin 100. Radikaalisti laskenut nämä tilastot. Sitten yksi pöyristettävä tilasto on se, mutta annan tästä kuitenkin kunnian naisille. Lähetystyössä palvelee noin 80%, jotka palvelee lähetystyössä, on naisia. Miehet, missä te olette? Miesten pitää nousta sille paikalle, mihin miehen pitää olla, millä paikalla miehen pitää olla, todellakin. Rakkaat miehet, tehdään parannusta ja lähdetään lähetystyöhön. Jumala haluaa herättää miehet tekemään lähetystyötä. Miesten pitää olla miehiä, eikö niin? Ja siksi me annetaan todella nöyrä kunnioitus naisia kohtaan, jotka tekee lähetystyötä, mutta miesten täytyy herätä todellakin. Ajatellaan, että tämmöinen John Kate Falconer on sanonut mulle todella puhuttelevat sanat. Kuuntele nämä sanat. Minulla on vain yksi elämän kynttilä poltettavaksi. Jokaisella meillä on yksi kynttilä poltettavaksi. Ja poltan sen mieluummin maassa, joka on täynnä pimeyttä, kuin maassa, joka on täynnä valoa. Meidät on kutsuttu viemään valo pimeyteen, pimeyden keskelle, valo, eikö niin? Jumala haluaa, että me tuodaan Kristusvalo sinne pimeyden keskelle. Hudson Taylor on sanonut näin, että minun on vietävä Jumalan valtakunnan ilosanoma myös muihin kaupunkeihin. Shanghain tiet ja kujat eivät riittäneet. Siellä evankelioivat jo jossain määrin muut. Hän sai sydämelleen mennä kauempana olevien luo, niiden, jotka eivät olleet koskaan kuulleet pelastuksesta. Eivätkä he sitä kuulisi, elleivät Kristuksen sanan saattajat sitä heille menisi kertomaan. Ajattele, Suomeen on tuotu erään kerran evankeliumi. Ja me saadaan nauttia siitä. Me saadaan olla tämmöisessä hienossa kokoustilassa. Täällä on paljon uskovaisia ihmisiä. Täällä on monia ihmisiä, jotka on kokenut Jumalan siunauksia valtavasti omassa elämässään. Mutta se on vaatinut sen, että joku on tuonut tämän sanoman tänne Suomen Pohjolan perälle.
Ja ehkä ne ihmiset, jotka on tuonut tämän sanoman, on itkeneet suuria itkuja. Ehkä he on kokenut suurta vainoa. Ihmisiä on kuollut sen tähden, että he on halunnut tuoda evankeliumin tänne Suomeen. Ja sitten se on onnistunut. Ensimmäisiä on alkanut tulemaan uskoon. Voi mikä riemu. Voi mikä suuruus. Jumalan suuruus on ilmestynyt. Ja voi miten hienoja hetkiä he on viettänyt siinä, kun he on nähnyt, kun seurakunta syntyy. Se on sen arvoista, rakkaat ystävät. Pistää kaikki likoon evankeliumin ja Jumalan valtakunnan tähden. Lähetystyö ei ole yksi osa-alue seurakunnan työssä, vaan se on keskiö. Meidän on kutsuttu viedä evankeliumi aina maan ääriin saakka. Se on seurakunnan korkein tehtävä, viedä evankeliumi aina maan ääriin saakka. Ja siihen meidän tulee ponnistella, nähdä vaivaa, tehdä työtä ja nähdä vaivaa sen eteen, että evankeliumi saavuttaisi aina maan ääret. Ja mä mietin omaa elämää. Mä oon ollut kohta 20 vuotta uskossa. Mä oon ollut yli 3000 kokouksessa. Mä oon kuunnellut saarnoja netissä. Oon lukenut raamattua, hengellistä kirjallisuutta. Oon hengellisiä lauluja kuunnellut paljon. Mutta sitten on ihmisiä, jotka ei koskaan kuullut sanaa Jeesus. Ei ole koskaan nähnyt raamattua. Meillä on Suomessakin monta raamatun käännöstä. Ei ole koskaan nähnyt yhtään raamattua. Ei ole koskaan nähnyt seurakuntaa. Ei ole koskaan nähnyt Jeesuksen seuraajaa opetuslasta. Tämän täytyy muuttua. Meille annettiin tehtävä mennä kaikkialle maailmaan. Meille annettiin tehtävä viedä tämä viesti. Ja haastavimmat alueet on vielä valloittamatta. Saatana tekee kaikkensa, ettei näitä saavutettaisi. Mutta Jumalan kansana meidän täytyy nousta, eikö niin? Meidän täytyy valloittaa tämä maa evankeliumilla. Ja sitten Jeesus tulee ja juhlat pystyy. Halleluja. Oi Herra, sitä me odotamme. Ja nyt mä haluan haastaa meitä jokaista antautumaan uudelleen lähetystyön hyväksi. Mä haluan haastaa meitä uudelleen antautumaan Jumalalle. Mä haluan haastaa meitä uudelleen uudistumaan Jumalan väkevän kasvon edessä. Jumala haluaa uudistaa meidän kansamme, Jumalan kansan. Ja se tapahtuu parannuksen teon kautta. Kun Jumalan kansa tekee parannuksen, tunnustaa, että me ei olla tehty niitä asioita, mihin Jumala on meidät kutsunut. Ja meidän tehtävä on tehdä parannus, kääntyä Jumalan puoleen, tunnustaa syntimme, hyljätä ne ja sanoa, Jumala, tässä minä olen, lähetä minut. Ja Jumala tulee antamaan varmasti tähän maahan vielä Jumalan liikehdinnän aikaa. Me saadaan nähdä, että sieluja tulee pelastumaan, mutta se tapahtuu, että uskova kansa uudistuu. Sen kautta Jumala voi ilmestyä meidänkin kansamme keskellä. Ja Joonalle tuli uudelleen Herran sana ja hän vei sen sanoman Niiniveehen. Ja siellä tapahtui suuri mullistus, tapahtui herätys ja Niiniveen kansa kääntyi Jumalan puoleen parannusta tehden. Ja sitä minäkin haluaisin nähdä, että me menemme julistamaan evankeliumia Kristuksesta, julistamaan parannuksen sanomaa ja sitä, että Jeesus Kristus on ylösnoussut kuoleman voittaja, joka on ainut tie, totuus ja elämä. Rukoillaan nyt, rakkaat ystävät.